Moi vaan kaikille. Vihdoinkin uutta videota. Mä oon pikkusen kipeänä tällä hetkellä. Ärsyttävä. Tää tehtävä. Vit. See. I'm done. I'm freaking done right now. Okay. Ja vihdoinkin te. Riskinit on tullut takaisin, vihdoinkin. Kauden kasvojen. Tiedä. Joo. Minun normaali strategiani on tässä yksi kasvi. Siis yksi sunflower. Ja se riittää. Joo, tossa on todistusainetta, että riskini tullut palanneet. Muistan ne hyvät päivät. Ja minä otin ton, koska se on absolutely adorable. Tää pois toi. Toi sunflower tosta. Tässä kannattaa niin keskittyä niin, kun on sen jälkeen toi jälkeen niin saanut sen wait, what the fuck? What the heck? Brains. Mun buddy ei tykkää tästä, okei. Okay. Eikä tuu. I am so freaking dead. Vaan nopeasti toi. Vaan nopeasti tosta toi. Restart tota. Tänään niin on kuvauspäivänä, että on maanantai. Olen vieläkin kipeä. Tää alkoi niin perjantaina. Edellisviikon perjantaina.
Joo, kuka lähetti? Toi kaveri tossa. Ei kättä, mä voin nyt laittaa näitä. Ehkä vedät sitä heroa sinne environmentit sitten luoista. Cannons! No! Oh. Mitäs se on? Oliko? Ei. Ei! Darn! Odd. Vahingossa on pannu, että katso ad. Darn. Resume. I don't gonna care too much. Darn!
tämähän menee niin täydellisesti. Darn ya. Voisin sammuttaa tän kuvauksen siihen asti, että tämä että mä saan tän valmiiksi edettyä. Okei. Vihdoinkin. Kato sen päälle. Vihdoinkin mä voitin sen. Te ette voi edes arvata kuinka kauan tossa kesti. Ai jaha. Lisä. Niin se muistipeliä. Tässä on paljon helpompi. Tässä on. Okei. Okay. Mä siis soittelin niin sen alkuperäisen tason. Alkuperäiset tasot niin voi ainoastaan vetää. Elikkä siis tää näyttää kohta mitä mä tarkoitan. Mä voin pärnittele. Niin tähän tason asti. Ja. Tässä löytää äsken glitchin. No. Restartataan. Ja nytten minä sanon mä lopetan video tähän. Muistakaa tykätä, tilata ja kommentoida. Te voitte tilata, jos te haluatte. Niin. Ja se on moi moi!